jos kuinka katto on. Mä käännän taas, se on liian kaverillista. Se on totta. Liian tuttavallista. Voi olla, luulee, että on puolueellinen tota, kehäkuuluttaja ja muuta. Joo, ei muuta kuin nähdään huomenna siellä pelipaikalla. Toivottavasti. Kiitti. Kiitti. Kyllä varmasti jokainen ottelija sai tota, kovat kannustukset ja tota, jengi oli todella hienosti mukana kaikissa matseissa. Mulla on virhe. Ai vittu. No niin. Ei vittu. Tuli. Niin, ja tää on semmonen, että me voidaan tästä pätkiäkin jotain, mitä tarvii. Niin, totta. Mun naama on semmonen musta, niinku tohon naamaan päin. Voidaan sumentaa molemmat. Kato, vähän kiristää tää lippis. Älä vittu virnoille siinä. Just pitäisi käydä salilla ennen just. Moni pieni. Ei muutu no, vaikka kuinka jännittäis. Tai mitä sulla on nyt tulossa? No nyt ois. Nyt oli tässä nyt blooperei. Niin no. Sait sä? Oot sä varmaan? Sain. Tästä tulee paras. Siis kaikki oleellinen. Voitko sä puhu vaan? Terveiset Tampereen keitsistä. Entra vaan ihan rauhassa, ei tässä mitään kiirettä. Sitten yleensä ottelun tai niinku tän tapahtuman johtaja. Nyt ei. Tästä tulee pitkä ilta vielä. Käy tykkäämässä Cage MMA Finlandin Facebook-sivuista, niin pysyt ajan tasalla kotimaisen vaparin tapahtumista. Pah, pah.